Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 8. päivä helmikuuta vuonna 2024 presidentinvaaliviikkona täällä Suomi-demokratiassa. Hei, mun nimi on Tuomas Peltomäki ja kanssani täällä Helsingin Sanomien podcast-studiossa Helsingissä, Suomessa, Euroopassa ja globalistien maailmalla ovat tämän hetken TV-taivaan räiskyvimmät tähdet, Marko Junkkari ja Salla Vuorikoski. Mä en tiedä, miten teistä saatiin nyt niin upeita tällä viikolla presidenttitentti. Vitsi, te olitte siis sisällöllisesti, meidän tentti oli parasta, mitä on nähty. Ja sitten puitteet ja ohjaus ja kaikki meni. Mutta te vaan silleen niin kuin näytitte mahtavilta. Mulla oli ekan kerran elämässäni taskuliina. Siitäkö se on koskaan ennen käyttänyt. Tähän liittyy myös semmoinen, tosiaan kun musta taskuliinat on mulla aika semmoinen vieras elämän osa-alue. Ja sitten kun ehdokas Stubb näki mut siellä, niin hänkin heti havaitsi, että mikä sulla on. Ja sitten se isä asetteli mun taskuliinan paremmin, kun se on vähän mytyssä. Niin hän kertoi myös, niin kuin, että miten, että niitä, että se voi käyttää niin kuin eri tavoin. Että siinä on monia taitosvaihtoehtoja. Että hän antoi hyvän semmoisen oppitunnin siinä. Joo, ja se oli myös hetki, kun mä päätin, että tämä ehkä oli ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun mä käytän sitä. Tuliko yleisöltä palautetta siitä? Kotona tuli kiitoksia. Niin, mutta eikö se ollut sun vaimo, joka pakotti sut laittaa taskuliin? Ja Salla, sulla oli kans paljon roolia siellä, mutta häikäistyin siitä, miten kaunis olit koko lähellä. Ihana, kiitos. Mä voin kertoa, että siellä oli ammattilainen, joka sai meistä irti paljon meikkipöydän ääressä. Okei, se siitä. Mennään suoraan asiaan. Eli tämän viikon podcastissa keskustellaan, totta kai presidentinvaalien viimeinen viikko meneillään, äänestyspäätökset naksahtavat ihmisten päissä. Kiva, kun olet muuten takas täällä. Niin. Se on jo pitkään aikaa näkynyt. Viikon oli vain. 2 viikkoa. Tuntui ikuisuudelta. Niin tuntui. Joo, mä olin lomalla viikon. Vitsi, että oli mahtavaa. Pidin siis joululomani viime viikolla. No niin. Jes, asia. Eli presidentinvaalien viimeinen viikko on meneillään. Suomalaiset tekevät päätöksen Stubbin ja Haaviston välillä. Aineksia emmeitä on annettu. Mun mielestä ollaan päästy semmoiseen niin kuin loppukiitoon. En mä tiedä, onko semmoinen sana edes olemassa. Mutta niin kuin jännitys ja sitten draama ja myös ihastuttavasti asiat, mistä äänestetään ja päätetään, niin ne tässä niin kuin ihan loppusuoralla on päässyt esille. On annettu suomalaisille, niin kun, ja kun sanon me, niin tarkoitan mediaa eli teitä, niin on annettu suomalaisille tavallaan niin kun eväitä ajatella ja tehdä valintaa. Ehdokkaista on saatu esille hyviä ja huonoja puolia, mikä on tosi kiitettävää. Mä oon jotenkin tosi tyytyväinen tähän kaikkeen, vaikkakin jotenkin tässä ei ole ehkä semmoista ensimmäisen kierroksen kiimaa, vaan tää on semmoinen, niin kun, että no okei, okay, että no mennäänpä sitten äänestelemään. No, mun mielestä ihmiset on tosi innostuneet. Se on niin kuin palautteesta, mitä tulee. Niin jotenkin musta ennen eka kierrosta niin ihmiset oli jotenkin silleen tolkuissa. Nyt tulee semmoista aika intomielistä. Kyllä. Niin ja siis aivan nyt. Aivan, jatka vaan Tuomas. Niin, mennään presidentin aiheeseen kohtaan. Mutta ei puhuta pelkästään presidenttiasioista tällä viikolla, koska me myös sunnuntaina tehdään jälleen reaktiot sitten siihen, kun vaali on ratkennut, niin kommentoidaan yöllisissä tunnelmissa. Se oli jotenkin kiva. Viimeksi oli semmoinen hämyisä sikarin savuleijo täällä. Ja sä oot kun drinkit siinä sitten, konjakki. Mutta jotta niin, ihmiset saisi jotain muutakin ehkä ajateltavaa, niin puhutaan, meiltä on toivottu somessa, että me puhuttaisiin tästä USA:n etelärajan kriisistä ja sen vaikutuksista Capitol Hillillä näihin äänestyksiin. Puhutaan siitä. Mä oon vähän ollut siitä pihalta ja mun mielestä on ehkä ollut vähän paitsiossa suomalaisessa mediassa ylipäätään se aihe, mutta nyt kun siitä luki ja perehtyi, niin aivan uskomattoman kiinnostavaa draamaa meneillään. Jotenkin hyvin identtinen tilanne on Amerikan etelärajalla ja Suomen itärajalla. Tosi kiinnostavaa. Mutta siinä ei ole mitään identtistä. On siellä, tosi paljon. Ja vielä, mutta puhutaan siitä. Vielä kolmanneksi. Mä haluaisin puhua aiheesta, joka liittyy juuri parhaillaan meneillään olevaan vastaamo
oikeudenkäyntiin, jossa tällä viikolla tämä Julius Kivimäki syytetty, niin hänet laskettiin pois tutkintavankeudesta ja oikeudenkäynti nyt jatkuu ilman, että hän on vankilassa. Mutta Suomen asianajajat on tämän tiimoilta ottaneet keskusteluun hyvin mielenkiintoisen pointin, eli sen, että Suomessa ei ole toimivaa joukkokanneoikeutta ja että me ollaan varmaan menossa jotenkin semmoiseen uuteen aikaan, missä on mahdollista, että laajoja joukkoja ihmisiä kohtaa tämmöinen enemmän, siis tässä tapauksessa äärettömän hirvittävä rikos, mutta myös niin kuin, että rikollisuus voi olla muuttumassa semmoiseksi, että laajat joukot on siinä uhreina ja sitä varten Suomeen pitäisi saada toimiva joukkokanneoikeus. Keskustellaan siitä. Ja lopuksi vielä hyviä keskustelun aiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Ja Marko, mä haluan sanoa sulle, että sä tuut tykkäämään mun suosituksesta. Mut mä en. Ehkä säkin, mutta erityisesti tää on Markolle. Kuulette sitten. Okei, okay. Jes. Nyt mä oon pälissyt sen verran, että ehkä teille, kun olette peräti, te olette tavanneet Suomen tulevan presidentin tällä viikolla, niin ehkä lähtekää viemään keskustelua eteenpäin. No lähdetäänkö tilanteesta. Tänään tuli Ylen kannatuskysely ja se oli 54-46, eli itse asiassa ihan samat luvut kuin Hesarin kyselyssä ilmestyi maanantaina. Ja tämän Ylen kyselyn haastatteluaika oli musta 31.1.-16, eli toissapäivänä, eikö niin? Eli se on aika reaaliaikaisesti. Itse asiassa Hesarin kysely, joka tuli silloin maanantaina, niin sen aika oli sitten toinen viiva, olisiko ollut neljäs. Toista. Eli periaatteessa ihan samalta ajalta ja ero on aika iso. Mutta kiinnostavaa tässä on ehkä pari asiaa. Siis ennakkoäänestys oli tosi vilkasta, mutta ennakkoäänestyksessä oli ehkä niinku poikkeuksellisinta se, että niinku naisten osuus oli tosi paljon isompi kuin miesten. Eli se oli 9% eroa miesten ja naisten välillä. Ennakkoäänissä? Ennakkoäänissä. Eikö se ollut sama ekalla kierroksella? Eli se oli 5,5. Okei. Okay. Ja sitten kun muistaa, että vaikka sen Hesarin kyselyn taustatiedoista näkee, että niin kun, Haavisto on suositumpi naisten keskuudessa, noin tähän se olisi ollut 60-40, jotain tällaista, ei ihan niin paljon. Ja sitten Stubb taas suositumpi miesten keskuudessa, niin Haavisto on voinut saada huomattavan paljon ennakkoääniä, jos tämä sama sukupuolijako toteutuu myös ennakkoäänissä. Ja miksei toteutuisi. Ja sitten toisaalta Stubb on suositumpi, niin kuin mitä iäkkäämmästä äänestäjästä on kyse, niin Stubbin suosio kasvaa. Ja sitten taas tunnetusti ennakkoäänestäjät on iäkkäämpiä. Että se varmaan tasoittaa sitä, mutta se on kyllä tosi kiinnostava nähdä, miten sunnuntaina, miten ennakkoäänet jakautuu. Ja sitten vaalipäivä on totta kai myöskin kiinnostava lopullinen tulos. Mutta mä lopetan tähän ja päästän muut ääneen. No mä vähän vaan komppaan sun ajatusta, että mä olin siellä, sä taisit olla silloin no itse asiassa olit siinä varmaankin vieressä, mutta oltiin siellä takahuoneessa ja tuli nämä ennakkoäänestystiedot ja kun se naisten ja miesten osuus tuli ja sen siinä ääneen sanoi, niin mä katsoin sille Pekka Haavistoa, että värähtääkö naamas joku, että do the math. Mutta tietenkin, jotta se hänen kannaltaan olisi, hän tästä hyötyisi, niin se vaatisi sen, että miehet jotenkin jäisivät, eivät sitten niinku paikkaisi sitä rakoa sunnuntaina, eli jostain syystä miehet yleisesti ottaen äänestäisivät vähemmän, ja mikä siihen olisi sitten, miksi niin kävisi? Ekalla kierroksella, jos vielä sitä muistellaan, niin se oli tosiaan ennakkoäänissä naiset äänesti 5,5% enemmän, ja varsinaisena äänestyspäivänä suurin piirtein yhtä paljon, että sitten se vähän se naiset sitten tasoittui hieman suhteellisesti. Vaikuttaako tässä se, että perussuomalaisäänestäjät on jossain tavalla, jollain tavalla ratkaisevassa roolissa, kenen taakse menevät kaikki olettaa, että Stubbin taakse, mutta perussuomalaisäänestäjät on myös miehisiä, niin onko tässä olemassa semmoista tavallaan tilannetta, missä Stubb pelkää sitä, että perussuomalaisäänestäjät jäävät kotiin? Nyt mun mielestä kaikki kiteytyy jotenkin siihen, että kun esimerkiksi silloin tuli tämä taktisen äänestämisen kuvio ekalla kierroksella, ja siinä oli voimakkaana ajurina se, että oli paljon ihmisiä, jotka halusivat ehdottomasti blokata
Halla-ahon pois toiselta kierrokselta, vaikkakin oli aivan selvää, että melkein kenenkä tahansa kanssa Halla-aho olisi ollut toisella kierroksella, niin hän tuskin olisi sitä voittanut. Eli ihmisellä on niin kuin voimakas ajuri siinä, niin lähtee äänestää ja vaikuttaa siihen. Nyt sitten kysymys on se, että onko tässä tilanteessa, kun on Haavisto ja Stubb vastakkain, heissä on tosi paljon samaa, syntyykö siinä sellainen voimakas esimerkiksi, että perussuomalaisten Halla-ahon kannattajissa tai sitten Rehnin kannattajissa, että heillä olisi niin kuin vahva halu estää esimerkiksi Haaviston presidentiksi pääseminen? Liittyykö tähän tämmöistä niin kuin motivaatiota? Mä en tähän omaan kysymykseeni osaa varsinaisesti vastata. Ja sitten on vielä yksi kiinnostava aspekti on se, että ekalla kierroksella noin 1 000 000 äänioikeutettua jätti äänestämättä, vaikka äänestysprosentti oli korkea, mutta kumminkin 1 000 000 jäi himaan. Ja nyt kun todennäköisesti äänestysprosentti nousee verrattuna ekaan kierrokseen, niin tulee siis äänestäjiä, jotka ei ole äänestänyt ekalla kierroksella, vaan äänestää nyt ekaa kertaa. Ja näppituntumalta ja aikaisemmista vaaleista, niin näistä äänestämättä jättäneistä on varmasti iso osa nuoria, koska nuorten äänestysprosentti on alhaisempi aina. Eli nyt se saattaa tulla niin kuin lisää nuoria äänestäjiä, mikä suosii todennäköisesti Haavistoa. Ja sitten, miksi sä ajattelet, että tulee lisää nuoria äänestäjiä? No jos äänestysprosentti nousee kokonaisuuden. Mutta miksi se nousisi? No ennakkoäänestysprosentti nousi niin, verrattuna kierrokseen, niin kyllä mä nyt oletan, että et se heijastuu myös varsinaiseen vaalipäivään, en tietenkään tiedä. Ja sitten myös aikaisemmista vaaleista on, että jos äänestysprosentti nousee, niin se yleensä suosii vasemmistoa, koska niin kuin vähemmän koulutetut ja vähemmän ansaitsevat jäävät. Porvari äänestää aina ja vähemmän koulutetut, vähemmän ansaitsevat yleensä vähän vähemmän, niin se saattaa lisätä myös niissä nuorten ja sitten myös tälleen niin kuin ehkä enemmän vasemmalle kallella olevia ihmisten äänestystä. Niin sä ajattelet, että se hyödyttää siinä mielessä Haavistoa? Kyllä. Sittenhän tietysti, kun tässä vähän nuorisoa kuuntelee, nämä nyt voi olla vähän tämmöisiä nyansseja, mutta nuorisoa kuuntelee, niin kyllä niin kuin Stubb on semmoinen henkilö, joka siellä pyörii puheissa. Just meinasin sanoa samaa. TikTok-videoidensa. Mistä toi tuli sulla, Marko, että Haavisto veisi nuorten äänet, koska TikTokissa Stubbhan rullaa niin kovaa. Se näkyy noissa, katsoa ikäryhmittäin näitä, onkin siis esimerkiksi HS Gallupin taustatietoja, niin Stubbin kannatus nousee, mitä iäkkäämpiin siirrytään, ja se on nuorissa suunnilleen tasa. Okei. Mä ehdotan nyt, että jätetään prosa-spekulaatiot ja kaikki piti toikin sanoa. Kun mua jotenkin harmittaa ne gallupit, mä pelkään, että se vaalitulos tulee olemaan se, mikä on viimeisin gallup, mikä julkaistaan. Jotenkin tosi tylsää. Ne pitää kieltää. Tällä pitää tehdä jotain, että ne lässäyttää sen draaman. No, ehkä sen, ei puhuta enempää kyselystä, mutta ehkä se, että toi ero on tällä hetkellä aika iso, mutta kuten Salla sanoi, niin se Haaviston kampanja on nousujohteinen ja kyllä se saattaa niin kuin siis teoreettiset mahdollisuudet on, että tästä tulee vielä aika tiukka. Sanoinko mä, että Haaviston kampanja on nousujohteen? Mä oikein kuvittelen, että sanoit. Mulla on muutama asia, josta mä haluaisin puhua tästä. Niin kun, ja mä haluan nyt sanoa, se et ollutkaan sinä. Se oli Eeva Lehtimäki. Mäkin haluan muuten korjata. Anteeksi nyt Tuomas, sulla on just joku pointti tulos sieltä. Mutta siis mähän väitin viime lähetyksessä, että Anni oli sanonut yhden pointin. Viime missä? Podcastissa. Mä sain muuten tänään palautetta, että mä lausun podcastiin jotenkin hassusti. Niin mä väitin, että Anni oli sanonut työmarkkinoihin liittyen tällä tavalla aikaisemmin podissa. Sitten mä yhtäkkiä tajusin, kun mä kävelin himaan, niin mulla pälähti, että ei. Kun se oli erään toisen kilpailevan podin eräs toinen henkilö, joka oli sanonut. Anteeksi. No niin, sano vaan. No niin, okei. Okay. Mua kiinnostaa tässä, niin kun mä en katsonut ihan niitä alkupään tenttejä. Mä halusin jotenkin pitää ehkä lomana. Mutta minua kiinnostaa nyt tällä viimeisellä viikolla muutama asia täällä pressan vaalitaiston sisällä. Mä haluaisin, että me pystyttäisiin tai puhuttaisiin ainakin hyvin lyhyesti tästä homoseksuaalisuuskysymyksestä, joka nousi näissä Stubbin kannattajilta kysyttyissä, tai kai molempien presidenttiehdokkaiden kannattajilta kysyttiin, että miksi eivät äänestäisi vastustajaa. Ja sitten tässä yhteydessä Stubbin kannattajista 40% nimesi homoseksuaalisuuden, tai siis Haaviston homoseksuaalisuuden yhdeksi syyksi, mutta syyksi joka tapauksessa siihen, että miksi eivät haluaisi Haavistosta. Mutta se oli kumminkin vasta kuin monenneksi tärkein. Aivan sama. Tiedän, se oli siellä joukossa, joka oli se järkytys.
Sen lisäksi mä haluaisin kysyä näistä eroista, mitä vaalitenteissä on. Mä haluan kuitenkin korjata tätä, että eikö ole niin, että kolmasosa ei äänestäisi Haavistoa hänen puolisonsa takia. Eikö tämä ollut se tarkka muotoilu? Ei, mutta tämä on eri. Tämä on, se on eri. Eli se on molemmilla tavoin. Oli sekä, seksuaalinen suuntautuminen. Joo, niin olikin. Anteeksi, kyllä. Mä sitten mä haluaisin puhua tästä näistä eroista. Ja mun mielestä tämä ydinasekysymys oli semmoinen kiinnostava, mikä siellä jatkuvasti on toistunut. Mun mielestä siinä on niinku tukkuasioita, josta mä haluaisin puhua. Ja sitten vielä ehkä tästä, mun mielestä yksi, mitä siellä on, siellä on Al-Holia, joka painaa Haavistoa ehkä alaspäin. Ja sitten mä haluaisin myös puhua siltä, että miltä ne ehdokkaat näyttää. Mm. Ja joka on vähän semmoinen, tulee semmoinen vähän iljettävä olo, kun rupeaa semmoisen kommentoimaan. Se ei ole yleensä tapana, mutta mä uskon, että se on semmoinen niin kuin hyvin ratkaiseva siinä, että mitä ihmisille jää päähän näistä tenteistä. Oliko sun mielestä virhe, että Pekka Haavisto aikoinaan leikkasi ne viiksensä? Mun mielestä oli. Tai mun mielestä hänen olisi pitänyt kasvattaa viikset ehdottomasti tähän presidenttitaistoon, koska hän näyttää paljon sympaattisemmalta. Sanotaan siis podin kuuntelijoille, että Tuomaksella on siis taas tommoset viikset. Mä kuulin ton noi lainausmerkit siinä viiksien ympärillä. Onko se pahin loukkaus miehelle, että niin kuin väheksytään hänen niin kuin naamakarvoja määrää tai joo, kyllä se joo. On tota paha. Okei, ehkä jos puhutaan tästä homoseksuaalisuuskysymyksestä aluksi, mä haluan ihan vaan parahtaa sen ääneen, että mulle tuli täysin puskan takaa, että se prosentti voi olla noin iso. Mä olin täysin sitä mieltä, että mun mielestä tekin olette yrittänyt jossain vaiheessa vähän kuiskia silleen, että voisiko tämä niin kuin Haaviston homoseksuaalisuus olla issue näissä vaaleissa. Ja mä oon ollut sille, toi jo 10 vuotta vanha kysymys. Suomalaiset on miettinyt tota niin kuin iäisyyksiä, mutta ilmeisesti mä oon täysin väärässä ja Suomi on edelleen aika redneck-maa. Mm. Mitä te ajattelitte siitä? No kyllä mä tavallaan vähän arvasin tämän, kun olen käynyt keskusteluja myös tuttavien kanssa aiheesta, niin tiedän, että on ihmisiä, ehkä sitten iäkkäämpiä ihmisiä, jotka miettii, miksei jotkut nuoremmatkin miettii tämmöisiä asioita, niin kuin, että miltä näyttää, kun Linnan juhlissa ei olekaan kauniissa iltapuvussa rouvaa siinä vieressä, tai joka tapauksessa pariskunnassa on toi niin kuin molempaa sukupuolta. Et sillain mä en ihan täysin yllättynyt, mutta kyllä mä tuosta niin kuin mittakaavasta kuitenkin vähän yllätyin. Kyllä. Mäkin sen ymmärrän, että jos ikä rupeaa olemaan silleen 70, niin ihan varmasti se voi olla silleen, ja mä en voi sitä tuomita, että jos sä oot koko elämässä elänyt silleen, että presidentti edustaa jotain niin kuin Paasikivi-Kekkos-tyylistä eetosta, niin sitten se on sulle hankala kysymys. Ok, ei maahan mitään, semmoisia ajatuksia on ja näin, mutta että se on noin iso. Mm. Joo, no siis ekalla kierroksellahan tästä asiasta ei puhuttu mitään, mikä nyt ei sinänsä ehkä niin kuin on ymmärrettävääkin. Toinen kierros on aina vähän hengeltään erilainen, mutta jos miettii sitä historiaa, niin silloin 2012 presidentinvaaleissa, jolloin Haavisto oli ekaa kertaa, niin silloinhan tämä hänen homoseksuaalisuus oli tavallaan iso asia. Ja se vaikutti niin kuin tavallaan ehkä molempiin suuntiin. Silloin oli tämä tasa-arvoinen avioliittolaki just hyväksytty. Se oli niin kuin iso poliittinen kysymys silloin ja se oli myös niin kuin siinä ajassa oleva niin kuin valtava symbolinen tapahtuma. Ja Haavistohan hyötyi siitä tosi paljon, koska Haavisto oli tämän ison tapahtuman niin kuin eräänlainen ilmentymä. Ja se oli myös ensimmäinen vaali, jossa niin kuin perussuomalaisten, tai sitä ennen oli eduskuntavaali 2011, jolloin perussuomalaisten kannatus oli lähtenyt niin kuin nousuun. Että se oli tämmöinen niin kuin liberaalisti ajattelevien ihmisten niin kuin myös tavallaan demonstraatio nousevaa konservatismia vastaan, ja Haavisto hyötyi siitä. 2018 vaaleissa Haavisto oli seuraavan kerran, sitten ei puhuttu mitään, ja johtui varmaan siitä, kun Niinistö oli niin ylivoimainen, ja nyt se tuli taas. Ja Haavistohan sanoi itse, että hän on vähän yllättynyt tästä, ja se, että kun hän on ollut siellä, Pellon baarissa, mikä hän aina sanoo, niin siellä ei kukaan tästä Antonion kanssa niin kukaan tästä mitään puhunut, mutta niin kuin, mä luulen, että se Haavisto saattaa nyt tälläkin kertaa vähän hyötyä siitä itse asiassa, koska niin kuin mä en usko, että yhdellekään Pellon Seon baarissa olevalle tai kellekään suomalaiselle on, niin kuin, kukaan ei ole, niin kuin, kellekään tulee yllätyksenä se, että hän on miehen kanssa
avioliitossa, vaan että tämähän ei ole kellekään uusi asia, ja sitten tämä asia nousee esille, niin sehän tekee tästä taas tämmöisen jonkinlaisen niin kuin tasa-arvokysymyksen ja tämmöisen, niin kuin, mä olen, että Haakosta hyötyy tästä. Mutta kyllä se, niin kuin, kyllä mua vähän surettaa tämä siinä mielessä, että on niin kuin ihan päteviä poliittisia syitä olla, kannattaa tai vastustaa Haavistoa tai Stubbia, mutta että tavallaan tämä keskustelu tämän seksuaalisen suuntautumisen ympärillä, niin mä voin kuvitella, että se tuntuu Haavistosta varmasti ikävältä, mutta sitten mä mietin samalla niinku niitä valtavaa määrää ihmisiä, joita tämä koskettaa myös henkilökohtaisesti, ja miltä tuntuu se, että sitä niinku hierotaan. Musta on niinku ihan relevanttia, että tästä keskustellaan ja tehdään journalistisia juttujakin, mutta samaan aikaan on niinku hyvä muistaa se, että tämä on myös sellaista jatkuvaa viestintää hirmu isolle joukolle ihmisiä siitä, että joo, tavallaan tasa-arvoisia ollaan ja kaikki mukaan politiikkaa ja demokratiaa, mutta sitten kuitenkin linnanjuhlissa ei oikein sovi. Niin. Et musta tässä on semmoinen tosi niinku synkkä ja inhottava sävy tässä asiassa. Ja kyllä mun mielestä vähän näitä ihmisiä, jotka vastaa, mä en tiedä nyt, että mitä kaikissa kyselyissä on tarkalleen otettu, mutta jokainen ihminen, joka tavallaan ajattelee, että presidenttinä ei voi toimia seksuaalivähemmistöön kuuluva, niin vähän voisi mennä nurkan taakse musta häpeämään. Eikö niin? Niin kun mä mietin sitä, että mä niin kun ymmärrän sen. Mä vähän ehkä tietoisestikin pyrin olemaan naivi ja uskomaan hyvää ihmisistä, mutta myös sille, että se mun, niin kuin mitä mä yritän ajatella elämässä, niin se pohjaa silleen empiriaan. Ja mun mielestä, ja tää on nyt vähän, että tää on niin kuin tyhmästi sanottu, mutta mun mielestä on olemassa semmoista, niin kuin, semmoista jännää ennakkoluuloisuutta, joka ei ole aitoa sillä tavalla, että sanotaan, että no mutta miltä se nyt näyttäisi, että siellä ollaan jonkun Antonion kanssa, että mitäköhän ne nyt kaikki ajattelisi meistä, niin kuin tällaista. Mutta että jos otettaisiin se mummu ja silleen nostetaan se seinälle. Älä nostele mummoja seinälle, ei ole hyvä. Näin, ja sitten sanotaan, että sano nyt mummu perkele, että sopiiko sulle, että siellä on homopresidenttinä, niin sitten se sanoisi, että no sopii totta kai, että eihän mikä siinä. Kun väkivallalla uhataan, niin kyllä ne sitten. Mutta sille, että sanotaan sille, että no miten se nyt kyllä olisi, onhan se nyt vähän, mutta niin. Sitten niin viime kädessä ei kuitenkaan olla ennakkoluuloisia, sanotaan vaan olevina. Mun mielestä tämmöinen ilmiö on olemassa, mä en tiedä, onko sillä joku nimi tai tämmöinen on olemassa. Luulen, että saattaa olla myös päinvastoin. Saattaa olla monta ihmistä, jotka niin kun, jos ne vastaa tämmöiseen mielipidekyselyyn, niin sitten ne jotenkin ne just kertoo, että ne katsoo televisiosta niin kuin A-studiota ja dokumentteja ja oikeasti ne katsoo niitä temppareita. Niin sama ilmiöhän saattaa olla tässä, että ne myös sanoo, että ne itse asiassa sanoo, että ihan sama sukupuolinen suuntautuminen on toissijainen asia, mutta itse ainakin alitajuisesti suhtautuu siihen hyvin negatiivisesti. Tämä saattaa olla myös molempiin suuntiin. Niin, ja siis se on todellinen ilmiö, ja sitten kun mekin on puhuttu journalismin piirissä siitä, että miten tätä asiaa käsitellään, kuinka paljon sitä nostetaan esille. Et mäkin olen vähän niin kuin vaihtanut mielipidettä, että välillä mä ajattelin, että tarviiko tästä niin kuin enää kauheasti tehdä juttuja, mutta sitten ilmiselvästi nämä kyselyn tulokset kertoo siitä, että tämä on todellinen asia. Ja sitten mekin puhuttiin silloin tentin alla, kun siellä lämpiössä istuttiin ja käytiin vielä läpi, että mitä käydään läpi, niin kuin jonkin verran vaihdettiin ajatuksia siitä, että otettaisiko tämä kysymys esille vai eikö otettaisi, ja vähän oltiin sekä että mieltä, mutta sitten lopulta tietysti, kun oli paljon asioita ja kysymyksiä, niin takia, ei sitten. Koska se oli myös, tämä on ollut aika monessa tentissä esillä, ja tästä niin kuin muun tiedokkaat on kommentoinut tätä, ja myös Stubb on jotenkin musta ihan hyvin sanonut, että siellä ei ole niin kuin merkitystä, ketä ihminen rakastaa sun muuta. Tämä ei ole sinänsä ehkä tämmöisessä tentissä aina kauhean kiinnostava kysymys. Niin, ja sitten tietysti paljon muutakin jäi semmoista, mistä olen saanut palautetta, että mitä ehdottomasti olisi pitänyt käsitellä, mutta pointtina tästä, niin kuin, että ehdokkaiden välisistä eroista tässä asiassa. No ilmiselvä ero on se, että toisella on eri sukupuolta oleva puoliso ja toisella samaa sukupuolta oleva puoliso, mutta sitten mitä tulee tähän itse asiaan suhtautumiseen seksuaalivähemmistöihin, niin eihän heissä itse asiassa ole mitään niin, eroa. Joo. Että Stubb on itse pääministerinä hyvin julkisesti vedonnut tasa-arvoisen avioliittolain puolesta. Ja tämä on hänelle ollut myös tärkeä asia, eikä ole mitään merkkejä siitä, että hän edustaisi siinä suhteessa erilaista arvomaailmaa. Mä uskon, että tässä tulee käymään joka tapauksessa kaksi asiaa, jotka on, että Haavisto tulee saamaan tästä bumpin
kannatukseensa, koska ihmiset tulee reagoimaan tähän sillä tavalla, että okei, että ilmeisesti meidän täytyy edelleen käydä tätä taistelua seksuaalivähemmistön oikeuksien puolesta, mikä on totta kai hyvä asia, koska se taistelu selkeästi on enemmän kesken kuin moni luuli. Ja toinen asia, mitä tästä tulee seuraamaan, on se, että jos Stubb voittaa vaalit, niin ensimmäisiä asioita, mitä hän tulee ottamaan, niin hän tulee jollain tavalla niin kuin suojelemaan Pride-kulkuetta tai ottamaan jotenkin voimakkaasti kantaa tämän seksuaalivähemmistöjen puolesta. Niin Stubbhan sanoi siinä meidän tentissä, kun häneltä Robert kysyi, että voisiko tasavallan presidentin kanslia hänen johdollaan, jos hänestä tulee presidentti, osallistua Pride-kulkueeseen. Muistaakseni vastaus oli jotain semmoista, että en näe estettä. Niin, että hän on suojellut sitä ulkoministerinä sitä tapahtumaa. Okei, sitten toinen asia, mistä mä haluaisin keskustella, on se, että mun mielestä jotenkin on niin kuin jännittävää, että miten siitä ydinenergialainsäädännöstä, käytännössä sen muuttamisesta, niin siitä tuli semmoinen niin kuin sekä NATO-keskustelun jatke, että semmoinen symbolikysymys, että kuitenkin sitten aidosti jollain tavalla Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan ja NATO-roolia muuhun vaikuttava kysymys. Ja sitten, että sitä saatiin näissä presidentinvaaleissa sitten vatvoa oikeastaan kaksi kierrosta ilman, että siinä varsinaisesti mentiin yhtään mihinkään, koska se on tavallaan symbolinen kysymys, jolla ei ole käytännön merkitystä, niin kuin molemmat ehdokkaat on sanonut. Niin, kyse on siis siitä, että Suomessa on voimassa ydinenergialaki, joka kieltää, että ydinaseita ei saa olla Suomessa maalla, merellä tai ilmassa, siis Suomen aluevesillä tai ilmatilassa. Eikä kuljettaa Suomen kautta. Sama asia, jos ne ei saa olla Suomen maalla, niin sitten voi silloin, no joo. Mutta sitä lakia ollaan joka tapauksessa uudistamassa ja siinä yhteydessä sitten mietitään, että poistetaanko, mitä tälle kyseiselle kohdalle tehdään, että se voi poistaa tai lieventää tai jättää ennalleen. Ja tästä on tullut nyt tämmöinen iso, koska nämä on niin kamalan samanmielisiä, kaksi ehdokasta, Stubb ja Haavisto, niin tästä kyseisestä osittain niin kuin yksityiskohdasta on paisunut tämmöinen niin kuin osin ehkä varmaan suurin yksittäinen kysymys näissä vaaleissa. Ja se on siis, Stubb on sitä mieltä, että tämä rajoite pitäisi poistaa, eli Suomen läpi saisi kuljettaa ydinaseita jossain tilanteessa, jos olisi tarvis, ja Haaviston mielestä ei ole tarvetta tehdä muutosta. Ja sittenhän toi nyt lisä, siinä meidän tiistaisessa tentissähän, kun se on tämmöinen vapaa-otteluosio, missä nämä ehdokkaat saa itse päättää, mistä haluaa toisen kanssa keskustella. Haavisto halusi keskustella tästä, koska se tietää, että tämä jakaa heitä, ja sitten myös muistaa, että niin kuin valtaosa äänestäjistä on elänyt kylmän sodan aikaa ja jotenkin ydinase on, kumminkin monelle äänestäjälle edelleen Suomen NATO-jäsenyyskin on vähän semmoinen, että oho, me ollaan Natossa. Ja sitten siihen päälle vielä niin kuin ydinaseet, jotka on aina ollut semmoista niin kuin jotenkin ihan far out paha. Saanko puikata tuohon? Kun mä kiinnitin tähän huomiota heti silloin NATO-keskustelun käynnistyessä Suomessa, että miten välittömästi kun vasemmistopuolueella, käytännössä vasemmistoliitto on tässä se niin kuin ajava voima, mutta myös SDP:n tietyt ihmiset, joihin kuuluu ehkä jotain, tai nyt hatusta, niin kuin Kimmo Kiljusia, Eero Heinäluoma ja tämän henkisiä tyyppejä. Ja sitten myös vihreät, niin heti kun tuli vähän niin kuin kylmänä shokkina heille, että ei vittu, että meidän on mentävä sinne NATOon, eli me joudutaan, niin sitten he samantien tarrautu tähän ydinasekysymykseen silleen, että sillä he piti yllä tätä niin kuin jotain siitä eetoksesta, joka liittyi tähän niin kuin anti-NATO, anti-Amerikka-imperialismiin. He niin kuin tarrautu tähän, että no tästä me pidämme kiinni, kyllä, nuoruutemme ihanteista. Kyllä, jos vaikka vielä lyhyesti, ja nyt sitten Stubbin kampanja sai sitten ehkä vähän yllättäenkin, niin eilen oli siis valtiopäivien avajaiset, ja valtiopäivät avaa aina presidentti eduskunnassa, ja sitten sen avajaisten jälkeisessä lehdistötilaisuudessa presidentti Niinistöltä kysyttiin tästä ydinenergialaista ja pitäisikö siitä muuttaa, ja hän sanoi, että hänen mielestään tätä keskustelua on aikaisemminkin yritetty ja hänen mielestään ei ole mitään tarvetta. Ja tästähän nyt sitten Haaviston kannattajat saivat siis semmoisen, niin kuin menivät aivan valtaville kierroksille, että niin kuin Niinistö tukee Haavistoa tässä asiassa ja on eri mieltä kuin Stubb. Ja mäkin sain eilen vaikka kuinka monta viestiä erilaisista Haaviston kannatusporukoista, että huomasit sä, että Niinistö on Haaviston linjoilla. Ja sitten tähän nousi eilen siellä MTV3 tentissä, siellä sai näissä molempien ehdokkaiden kannattajaporukat sai kysyä ja Haaviston kannattaja kysyi Stubbilta tätä asiaa, ja tästä koitetaan niin kuin Haaviston kampanja yrittää freimata Stubbin tämmöiseksi niin kuin
tämmöiseksi niin kuin ydinasekiihkoilijaksi. Vaikka vastuuttamaksi. Kyllä, vaikka sinänsä kyse on niin kuin, kumpikaan ehdokas ei ole tuomassa ydinaseita Suomeen ja näitä. Niin kuin... Ja Amerikka ei ole tuomassa ydinaseita. Ei. Kukaan ei sijoita tänne. Täältä ne laukastaan tuohon kilometrin päähän Venäjälle, koska ydinaseilla on aika paljon pidempi se kantavakaan. Mä yritin sitä jotenkin jäljittää, että mistä tämä nyt alun perin tuli, että oliko tämä Ylen tentissä nostettu kysymys vai milloin tämä, kun mä vähän tässä Stubbinkin kun tavallaan mietin sitä, sehän ei ehkä ole ihan pelkästään symbolinen asia. Stubbin argumentaatiohan lähtee siitä, että se, että meillä ei olisi sellaista lainsäädäntöä, joka yksiselitteisesti estää ydinaseiden kuljettamisen tänne, olisi hyödyksi Suomelle, koska silloin Venäjä ei voisi varmuudella tietää, että onko täällä sellaisia, että se olisi pidäke, niin kuin Stubb sanoo. Joo, näinhän argumentoi. Ja sitten mä vaan mietin sitä, että kuinka, että tuliko tämä jonkun jossain vaalitentissä. Mä en oikeasti muista, mistä tämä alkoi. Mä luulen, että tämä on niinku vielä syvemmällä. Tämä lähtee niinku ihan siitä filosofisesta lähestymistä vasta, että silloin kun Suomi liittyy NATOon, että asetetaanko jotain rajoitteita, mennäänkö sinne, niin kun mennään mukaan, mutta niin kun sanotaan, mutta ei tehdä tätä ja tätä ja tätä. Ja se on niinku osa näistä innokkaimmista NATO-ihmisistä, kuten Stubb on sitä mieltä, että ei mitään rajoituksia, että Suomi niinku tavallaan hyötyy ja saa eniten turvaa sillä, että mennään kaikkeen mukaan. Joo, kyllä, mutta mun pointti oli lähinnä se, että oliko tämä tässä kampanjassa, oliko tämä Stubbin oma avaus vai oliko tämä vastaus johonkin toimittajan kysymykseen? Kun nyt tämä tavallaan kiertyy, tämä on ihan selvästi muodostunut tämmöisen vaaliviikon viimeiseksi isoksi kysymykseksi, niin tavallaan tämä ei tunnu kauhean taktisesti loppuun asti ajatellulta, niin kuin ei kaikki varmaan olekaan, sillä vastataan miljoonin kysymyksiin, että onko tämä asia, jossa Stubbin kannattaa niin kuin itsensä mun mielestä tämä on nyt hatusta. Olen nyt katsonut ne tentit ja silleen, voi olla, että tämä on tottakin, mutta en mene vannamaan. Mun mielestä on Haavistolta lähtöisin, koska se on niin kuin Haavistolle järkevää pitää tämä kanta, koska sillä hän saa stallarit. Joo, ja kyllä. On ilman siis, muuta, niin kuin, mutta siis tavallaan, että mistä se, eihän Haavisto sitä tyhjästä keksinyt, vaan tämä on niin kuin, että missä vaiheessa Stubb on tämä kantansa ilmoittanut, mutta kyllä Haavisto on tämä jatkunut jo pidempään. Laittakaa kuulijat viestiä, mistä tämä on. Mun mielestä nämä symbolikysymykset on silleen kiinnostavia, että miksi ne jakaa, ja mun mielestä tässä on taustalla sitä, että tämä ydinenergialaki ja sen muutos jäi niin kuin pitämään yllä jotain tiettyä eetosta, sen eetoksen riekaleita, eetos, jonka tavallaan NATO-jäsenyys tuhos. Ja sitten mä mietin, että okei, että kun tästä pidetään hirveän tästä ydinenergialaista ja sen ydinasekielloista kiinni, että onkohan se silloin alun perin, kun se on 1987 kirjoitettu se laki, jossa lukee kaikki näitä, Suomeen ei saa tulla ja näitä, onkohan se silloin ollut tällainen, että on käyty jotain kovaa poliittista vääntöä? No siihen aikaan meillä Suomessa, jos nyt oikein muistan, niin puhuttiin ydinasettomasta Pohjolasta ja Suomi ajoi tämmöisiä Neuvostoliiton tavoitteita tässä, että kyllä mä luulen, että se on laitettu sinne ihan vaan sillä ajatuksella, että toi on asia, millä ei ole niin kuin mitään käytännön merkitystä, koska ydinaseita ei tänne tule. Ja jos tulee, niin suurin uhka, että tänne tulisi venäläisiä. Mä soitin ihmiselle, joka oli silloin paikan päällä vuonna 1987 kirjoittamassa niitä lakeja. Varatuomari Juhani Santaholma, joka oli silloin kuullut näihin työryhmiin, jotka näitä lakeja kirjoitti. Mä ihan vaan, koska mä halusin... Soitit sille? Soitin hänelle. Hän on ollut jo... Tuomas on tehnyt taustatyötä. Aika pitkään eläkkeellä. Mutta mä halusin kysyä, että oliko silloin, kun niissä istuttiin niissä työryhmissä ja tätä ydinenergialakia kirjoiteltiin, niin oliko silloin semmoinen zeitgeist tai semmoinen feng shui siellä, että tässä on niin kuin tämmöinen niin kuin suuresti poliittisesti latautunut kysymys ja näin. Ja hän sanoi, että ei, että sanoi myös, että hän ei välttämättä muista ihan tarkkaan, mitä silleen reilusti yli 30 vuotta sitten on puhuttu, mutta että ei se ollut silleen poliittisesti latautunut, mutta että sen Suomen nykyisen ydinenergialainsäädännön taustat on sitten, ne on ydinsulkusopimuksessa, joka on 50-luvulta. Ja se taas sitten oli se niin kuin poliittinen sopimus, jolla käytännössä Neuvostoliitto ja Yhdysvallat sitten rajoitti ydinaseet pois muilta mailta. Ja silloin, ja sitten, ja tässä niin kuin näissä taustoissa mun mielestä kiinnostavaa on se, että, ja nyt tullaan siihen symboliikkaan, että mikä siellä painaa, on se, että tämä itse asiassa tämä ydinenergialaki edustaa semmoista YK-keskeistä maailmaa, missä YK oli silloin voimissaan, silloin kun tehtiin näitä ydinsulkusopimuksia,
sopimuksia, jonka lapsi Suomen ydinlait on, niin YK oli silloin voimissaan. Silloin pystyttiin tekemään se, että yhdessä sovittiin, että okei, että me ei lähetä tähän, että näitä ydinpommeja on kaikkialla. Ja saatiin itse asiassa YK:n avulla torpattua se maailma, jossa niin kuin vähän joka toisella valtiolla olisi oma ydinpommi. Ja se oli niin kuin suuri onnistuminen. Ja Suomella oli siinä ihan helkkarin iso rooli. Sekä 50-luvulla että sen jälkeen vuosikymmeniä. Monet esimerkiksi ne, että miten valvotaan Irania ja kaikkia tuhmeliinimaita, niin ne prosessit, sopimukset ja muut, ne on, Suomi on ollut tosi isossa roolissa keskeisimpiä kehittäjiä niissä. Että mä ajattelen, että tavallaan Haavistolle symbolimielessä myös hänen on pakko tuntea koko tämä tausta ja historia, niin sen on pakko edustaa myös tätä niin kuin YK-keskeistä maailmankuvaa ja semmoista, että yhdessä pystytään saamaan näitä asioita. Mutta kyllä mä luulen, että tämä ydinasekysymys voi olla sellainen, joka Haavistoa ihan sitten äänissäkin hyödyttää. Kysymys on ehkä siitä, että miten se tavallisille ihmisille se asian merkitys ja yhteys, konteksti ja kaikki tavallaan aukeaa. Ja sitten toisaalta, että jos Haaviston väki, jotka nyt rummuttaa, minullekin on tullut tätä pointtaamista, niin että jos he saa sen sillä tavalla tämän hevosen valjastettua, niin tavallaan tuomaan semmoista kuvaa, että Stub on vastuuton ja tavallaan häröilee tässä asiassa, niin kyllä se voi uurnilla näkyä. Mm. Mutta ensimmäisen kerran Suomelta siis kiellettiin nämä ydinaseet, niin Pariisin rauhansopimuksessa 1947, joka on siis Neuvostoliiton sanelema täysin epäoikeudenmukainen sopimus, jossa siis Neuvostoliitto itse hyökkäsi Suomeen ja sen jälkeen soti Suomen kanssa ja sen jälkeen saneli Suomelle, että ei ydinaseita. Mun mielestä mielenkiintoinen hetki siinä tentissä oli, kun sä kysyit Markko siinä alussa ehdokkailta jotenkin, että onko riskinä, että tämä tämmöinen militaristinen ilmapiiri jotenkin menee liian pitkälle vai miten sä sen muotoilit, niin miten se Stubbin vastaus kuuluu? Mun mielestä hän sanoi, että ei. Joo, näin se tässä sanoo. Että sekin on tavallaan jännä huomata, että miten tällaiset puheet koko ajan kovenevat. Että jatkuvasti, että tämmöinen, nämä rauhanmiehinä esiintyy, mutta sitten jotenkin tuntuu, että silti se konkreettinen puhe on tosi. No hei, saanko mä käyttää tätä hyppyalustana näihin, että miltä nämä ihmiset näyttää? Mä sanotaan väliin, musta oli tosi makeata, että sä olet soittanut sille tyyhjelle. Musta oli hyvä pointti, että on tämmöinen vanha maailmanjärjestyksen niin kuin jäänne. Hyvä Tuomas. Puhelin on hyvä. Kun mä oon katsonut näitä meidän presidenttiehdokkaita ja yksi niistä on tuleva presidenttimme, niin mä oon myös niin kuin oikein tietoisesti yrittänyt katsoa, että miltä he näyttää, että minkälaista niin kuin atmosfääriä he huokuu. Ja mä oon niitä harvoja ihmisiä Suomessa, jotka on aina pitänyt Pekka Haavista jotenkin sillä, niin kuin, että hän vaikuttaa tosi kovalta. Ja niin kuin, hänellä on myös tämmöinen, niin kuin, vähän tämmöinen lupsakka nallekarhu. Meininki, mutta et mun mielestä jotenkin mitä pidemmälle ollaan menty näissä tenteissä, niin sitä kovemmalta Haavisto on näyttänyt. Mä en oikein osaa sanoa, mutta sen katseessa jotain semmoista jännää, semmoista niin kuin vanhan miehen pistävyyttä. Ikävä kyllä hänen ulkohabituksessa on muutenkin se vanha mies on lisääntynyt jotenkin tosi paljon viime vuosina. Hänen asento on muuttunut sillä tavalla niin kuin semmoisesta vanha mies kumaraksi. Ja sitten jotenkin hänen on tullut semmoista vanhuutta. Mä en tiedä, se on hyvä asia presidentillä, vanhuus ja viisaus ja kokemus. Mutta se voi olla, että Haavistolla on ihan siinä rajalla, että mennäänkö sinne Joe Biden territorialle. Ei sinne asti, mutta silleen, että niin kuin linkkejä on näin. Sitten Stubbilla taas, mun mielestä Stubbilla, vaikka mä oon vastustanut sitä, koska se on ihan selkeästi sekä persujen että muiden Stubbin vastustajien tämmönen niin kuin propaganda-operaatio, jossa yritetään joka paikkaan niin kuin puikkia sitä, että Stubb on joku niin kuin, sille totally fucked up häröpallo, joka saattaa tehdä mitä tahansa, koska tahansa, kenen tahansa seurassa, ja mikä ei varmaan kyllä niin kuin pidä paikkaansa, mutta aina välillä Stubbilta näkyy semmoinen niin kuin 4 sekuntia, sillä syttyy, sen päässä niin kuin sen silmistä näkee, että sillä syttyy joku läppä. Sitten se joskus tulee ulos sieltä suusta ja sitten se niin kuin siitä 30 sekunnin päästä alkaa paikkailemaan sitä. Että kyllä sen niin kuin näkee, se on vähän niin kuin, mun mielestä Stubb on sillä tavalla niin kuin minä, paitsi että mulla ne aina tulee automaattisesti ulos suusta. Mutta Stubbillakin tulee silleen niin, semmoisia niin kuin, semmoisia pikkupoikamaisia, semmoisia niin kuin
Sellaisia velmoilevia pikkuheittoja. Joo, ja mä itse asiassa siellä tentin yhteydessä, toki olen hänet tavannut tässä kampanjan aikana aikaisemminkin, mutta siellä tentissä ennen ja jälkeen, niin mä jotenkin ajattelin, että hän on niin kuin tosi energinen. Että sitten kun muahan aina huolettaa kaikki, että saako ihmiset nukuttua tarpeeksi ja muuta ja hirvittää, että joku vetää 5 tunnin yöunilla koko ajan, niin hänellä ilmeisesti on vähän tämmöinen tilanne. Varsinkin nämä iltatentit, hän sanoi, että on tosi vaikeaa, että aamulla alkaa 5 vissiin heräilemään jo, mutta siis hän on tosi jotenkin semmoinen energinen ja sen tentin jälkeenkin hän vielä jaksoi niin kuin jotain läppää heittää ja jutustella ja muuta, että sitten tulee myös semmoinen olo, että vaikka tämä on varmasti ihan siis aivan epäinhimillinen tämä prässi molemmille näille ehdokkaille, mutta Stubbista näkee kauas, että hän nauttii, että tämä on niin kuin hänen, hän on kisaihminen, se varmaan. Saanko mä nyt? Okei, viimeinen mikä asia. Toi oli? Et mennään seuraavaan aiheeseen. Marko haluaa puhua siitä Amerikasta. No niin, mutta mä kysyn, mitä te olette nyt mieltä sitä Stubbin selkeän harkitusta rauhallisuudesta? Se on opeteltua ja harjoiteltua se niin kuin tapa, millä hän puhuu. No sehän ei ole musta mikään uusi juttu, että hänhän myös pääministerinä silloin aikoinaan, niin hän rupesi puhumaan hitaammin. Mm, ja niin kuin tavallaan se samanlainen tämmöinen valtiomiesmäinen nuotti löytyi sieltä. Mun mielestä siinä on jotain semmoista maireuttamista, mä en pidä silleen niin kuin, no onhan jo Pariisin rauhansopimuksessa säädet. Mutta siis toihan ei ole pelkästään valtionmiesmäisyyttä, vaan myös ihan yleistä, että jos sä oot tiukassa tilanteessa ja esitetään kovia kysymyksiä, kun itse tehnyt tämmöisiä revolverihaastatteluja aikaisemminkin, niin se, että hidastaa puherytmiä, niin antaa aikaa ajatella. Ja silloin varsinkin jossain TV-tentissä on erittäin hyödyllistä, että käyt muutama ajatuskierroksen päässä ennen kuin sanot. On. Ehkä musta niin kuin yllättävin. Mun mielestä molemmat toisen kerroksen ehdokkaat on pärjännyt ihan älyttömän hyvin näissä tenteissä. Ja sinänsä on niin kuin turha mistään niin kuin, tälleen niin kuin nälviä heitä. Mutta yksi sellainen erikoinen piirre on se, että niin kuin, tässä on parissa tentissä ollut näitä tietokilpailuosioita. Ja siis Stubbilla on sellainen tapa. Silloin niin kuin eilenkin siinä Maikkarin tentissä kysyttiin, että paljonko maksaa niin kuin 5 heittomottia näitä koivuhalkoja. Hän ei selvästikään tiennyt, mikä motti on. Ehkä kuvittelin, että en mäkään tiedä, mikä motti on. Vaikka mä oon riuskempi äijä kuin koko sanomatalon yhteen. No niin, se on kuutiopuuta. Ja sitten hän niinku... Mä siis oon kaatanut itse omat puut ja hakannut ne. No ei mennä nyt siihen. Niin, mutta sitten tavallaan hän ei selvästikään ymmärrä niinku edes mitä kysytään. Niin sitten hän arvaa. Sitten hän arvoa, että maksaa 22 euroa, kun oikein vastaus on mitä 375. Niin. Ja näitä on ollut muitakin, että on jotain kysymyksiä, eikä musta ehdokkaan tarvitse tietää kaikkiin tietokilpailukysymyksiin vastausta. Mutta hän arvaa. Musta olisi niinku paljon vähemmällä, kun sanoisi, että sori, että mä en edes tiedä, mikä motti on. Joo. Niin. Joo, aivan totta. Se oli kyllä kauhea hetki. Okei, no niin, nyt mennään eteenpäin. Yhdysvalloissa on, mitä mä en tiennyt, siellä on ihan absoluuttinen kaos. Joka tällä viikolla on nähty Capitol Hillillä sillä, että siellä on mun mielestä yksi äänestys Ukraina plus Israel tukipaketista, johon oli koplattu tämmöinen niin kuin USA:n etelärajaa koskeva lakipaketti, ja se kaatui. Mennäänkö vähän pikkusen taaksepäin? Joo, selitä sä tää Capitol-kuvio, koska sä tiedät sen paremmin. No en mäkään sitä hyvin tiedä, mutta mä oon tätä nyt seurannut tässä viime kuukausina. Tähän alkoi, siis presidentti Biden keksi tämmöisen idean, koska hän ties, hän halusi tukea Ukrainaa, ja se koplattiin ensin tähän Israel-tuen kanssa syksyllä. Ja sitten republikaanit vaati, että tavallaan he eivät hyväksy tätä tukipakettia Ukrainaan, jos siihen ei koplata tätä etelärajapakettia, eli merkittäviä tiukennuksia Yhdysvaltain ja Meksikon väliselle rajalle. Ja tämä oli sitten niin kuin, tämä oli sitten republikaanien mielestä niin kuin tämmöinen niin kuin ehkä maailman nerokkain tämmöinen poliittinen niin kuin temppu. Ja koska demokraatit on hyvin jakautunut ja Bidenin hallintoa, siis Jenkeissä on niin kuin, siellä puhutaan, siellä on jatkuvasti otsikoita niin kuin täydellisestä rajakaauksesta ja rajakriisistä, ja kaikki menee niin kuin siis Bidenin piikkiin. Ihan uskomattomia otsikoita. Ja tämä on niin kuin Bidenin uudelleen valinnan niin kuin suurin este on se raja, ja siellähän on nämä niin kuin rajaa lähellä olevien osavaltioiden niin kuin kuvernöörit on lähetellyt näitä busseilla Washingtonia ja New Yorkiin, mutta aina mä jatkan. Mutta en mä tiedä, toi on niin mieletöntä toi meininki. Eli se koko kuvio on se, no niin. Mä sieltä loppuun tänään, sit saat jatkaa. Ja sitten
tämä on ollut, tämä koplaus on ollut niin kuin demokraattien mielestä todella rasittavaa ja niin kuin ongelmallista, koska demokraatit on myös sisäisesti jakaantunut. Osa on sitä mieltä, että ei missään nimessä tiukenneta rajakontrollia. Siellä on Bidenistit oikealla tai keskellä ja AOC:n ja Ilhan Omarin edustavat vasemmalla. Siihen, mutta sitten, ja nyt tämä viimeisin käänne oli nyt se, että demokraatit päättivät, että erotetaan ne. Ja nyt sitten tuli erillinen rajapaketti, joka oli niin kuin aivan semmoinen kuin republikaanit oli halunnut. Siellä on kaikki tiukennukset. Se on ihan se, mitä ne on nyt 3 kuukautta vai 5 kuukautta niin kuin vaatinut. Se on irrotettu sitä Ukraina-paketista. Se on niin kuin erillisenä pakettina, ja jonka jälkeen niin kuin Donald Trump twiittasi, tai ei se twiittaa, vaan käytti, mikä se onkaan se palvelu. Access. Truth. Truth. Ilmoitti, että sitä, että se on ihan paska se paketti, ja hänen pointtinsa on se, että hän ei halua antaa Bidenille mitään poliittista voittoa niin kuin rajalla, koska se on hänen keskeisin vaalivalttinsa. Jonka jälkeen republikaanit, jotka olivat saaneet paketin, joka oli ihan se, mitä ne oli unelmoinut koko syksyn, ne kaatosi, ja ne ei halunnutkaan sitä. Kyllä. Ja nyt ja nyt sitten Biden koittaa nyt, piti jo eilen puheen, missä hän sanoi, että demokraatit on nyt yrittänyt kaikkeensa, että nämä tulisi voimaan nämä tiukennukset, mutta republikaanit kaatoi sen. Ja nyt siellä on sitten, niin kuin senaatista tulee oma esitys, se kongressissa on eri, mutta siellä on täydellinen kaaos, ja tässä on kaikki toiminut, koittanut toimia poliittisesti ovelasti ja kompastunut omiin jalkoihinsa. Se tilanne, mitä mä en tiennyt, on se, se lähtee ilmeisesti ei yksinomaan, mutta pääasiassa Venezuelasta. Viimeksi, kun mä oon kiinnittänyt Venezuelaa huomiota, niin siellä oli semmoinen tosi hauska heppu kuin Hugo Chavez, joka ilmeisesti ajoi sen koko maan ihan paskaksi. Sen jälkeen Venezuelasta on lähtenyt 8 miljoonaa ihmistä liikkeelle, ja he on aluksi mennyt sinne lähimaihin, ja sen jälkeen sitten näistä lähimaista, Costa Ricaa, ei kun mitä siellä nyt oli, Kolumbia, Ecuador, Peru, bla bla bla, niin sieltä ne on lähtenyt kaikki, no kaikki on liikaa, kohti Yhdysvaltojen etelärajaa, jossa tulee joka päivä 8000 ihmistä yli sieltä etelärajalta. Ja sitten, koska siellä vastaanottavana osavaltiona on Texas, niin sitten se Texasin kuvernööri ilmeisesti jonkunnäköisenä protestina johonkin niin kuin jotain woke-eliittiä tai jotain muuta vastaan, alkoi bussilla lastata näitä ihmisiä Texasista suoraan New Yorkiin. Ja Washingtoniin. Jossa siis ajatellaan, että siellä tämä hyvinvoima woke-eliitti elelee. Ja sen mutta se bussitoiminta on ollut ihan sikatehokasta, koska New York on ajautunut ihan täysin kaaokseen. New Yorkin pormestari Mayor Adams, hänen etunimeään en tiedä, niin on joutunut, he on painattanut tämmöisiä, niin kuin tekemään kokonaisen ohjelman, jossa he on tunnustanut, että New Yorkin kokonaiskodittomien ja muiden määrä on kaksinkertaistunut. Kodittomien kaikki huoltofasiliteetit, asuinpaikat ja muut on täynnä. Niihin ei mahu enää siis paikallisia newyorkilaisiakaan, koska on niin paljon näitä bussilla tullut Texasista sitä porukkaa. Ihmiset asuu siellä pitkiä poikin jalkakäytäviä. Times Squarein hotellit on valjastettu, kaikki nämä luksushotellit on valjastettu siis vastaanottokeskuksiksi, missä nämä asuu nämä venezuelalaisperheet ja muut, mikä herättää aivan absoluuttista raivoa, varsinkin New York Postissa, jonka coverageja mä tästä asiasta olen lukenut. Siellä on siis niin käsittämättömän vihaisia kirjoituksia Mayor Adamsista ja tilanteesta, että huhhuh. Ja nyt Mayor Adams oli sanonut, että se uhkaa New Yorkin siis julkisia toimintoja, että niiden rahat loppuu kesken, koska näitä immigrantteja, mikä se Suomen vastaava tässä tilanteessa, jos en osaa sanoa, ehkä he on turvapaikanhakijoita, niin on niin paljon, että se häiritsee New Yorkin muita toimintoja. Sen lisäksi, että kodittomia ja turvapaikanhakijoita koskevat toiminnot on siis käytännössä. Ja joko New Yorkissa joku ehdottanut, että hei, laitetaan heidät bussiin ja viedään sitten taas johonkin toiseen. Mitä New Yorkissa tehtiin, oli Executive Order 538, eli kiellettiin tuomasta bussilla näitä Texasista näitä immigrantteja sinne New Yorkiin, minkä jälkeen ne bussit vaan rupesi pysähtyyn juna-asemalla New Yorkin ulkopuolella, jossa ne lastettiin ulos busseista nämä immigrantit, ja siinä on junalippu ja terve menoa New Yorkiin. Se on ihan absoluuttista kaaosta ja sekoilua se homma. Ja no niin, nyt päästään siihen, että tämä on tismalleen sama tilanne kuin Suomessa, jossa me rajan yli bussilastilla
tulee turvapaikanhakijoita, tismalleen samat kysymykset. Ne keskustelee aivan samoista asioista. Siellä on, puhutaan siitä, että nyt on iso ongelma, että kun he vaan sanoo asylum ja sitten me ei voida palauttaa näitä näihin maihin, jotka ei ota vastaan. Rajan täyssulkukysymykset, onko mahdollista? Joo, mutta ero on nyt kumminkin se, että kyllä Suomessa se rajakeskustelu ainakin nyt tämä viimeisin johtuu tästä hybridivaikuttamisesta. Eihän siellä kukaan epäile, että niin kuin Venezuela tai Meksiko tai joku niin kuin tavallaan käyttäisi näitä maahantulijoita tämmöisenä hybridiasioita. Ei, eikö se on Texas, joka tekee sitä hybridivaikuttamista? Texas tekee niin, sitä. Mä puhutaan eri rajasta. Texas on se, joka lähettää bussilasteet. Tai... Mutta eikö se Texasillekin ole ihan aito kysymys ja ongelma se, että ei tässä vaan vokea vastaan protestoida? Joo, ihan varmasti, siis, joo kyllä. Ja sitten tässä on ehkä niinku vielä kaikkein surullisin piirrehän on se, että tämä Ukraina tukipaketti, Ukrainalla on aseet loppu ja panokset loppu ja tämä Jenkkien tukipaketti, jonka piti tulla sinne jo aikaa sitten, niin se on nyt täysin jumissa ja kukaan sitä enkä sen muista koko pakettia, kun ne tappelee nyt tästä raja-asiasta. Kyllä, mutta mullakin tuli se, että kun republikaanit rupesi näyttämään näitä toisiinsa, että vai oliko se Biden, joka näytti nämä toisiinsa, mutta et vaadittiin näitä rajoja kiinni ja näin. Mutta nyt kun mä edes käytin sen tunnin siihen, että mä luin niitä juttuja, mitä on parin vuoden ajan jo tehty, lähinnä New Yorkista luin, niin se on katastrofaalinen se tilanne. Se on aivan uskomattoman huono. Ja se on, mun mielestä Suomessa se on ihan, ei sitä raportoitu läheskään tarpeeksi. Se on todella huolestuttava tilanne, on. Varsinkin New Yorkissa. On. Ja sitten se kaos, tämä myös tämä poliittinen kaos. Että onhan tämä niinku todella hämmentävä, että Donald Trump, hänellä on se puolue niin tiukasti näpeissään, että sen, että vaikka hän pystyy nyt vaan yhdellä ilmoituksella tavallaan estämään lain, jota niinku kongressissa hänen puolueensa on niinku ajanut koko syksyä. Suomessahan nyt mun mielestä se kysymys, mistä esimerkiksi The Dailyssä oli tosi hyvä podcasti ihan muutama päivä sitten tästä aiheesta, niin se kysymys, mitä he siellä joutuu käsittelemään, on se, että tämä tilanne ei ole menossa pois. Että se sinne rajalle tulee 8000 ihmistä per päivä, että miten tämä pystytään hoitamaan. Ja Suomessahan kanssa just tänään, just eilen sisäministeri Mari Rantanen on ottanut taas tätä samaa asiaa keskusteluun, koska Suomen se rajapäätös, että raja on suljettu, niin se täytyy uusia aina vähän niin kuin, ja ilmeisesti tänään hallitus on uusimassa sitä. Joten mun mielestä se keskustelu, mitä Yhdysvalloissa käydään, täytyy alkaa käymään myös Suomessa, että jos tilanne on pysyvä, jos siellä on turvapaikanhakijoita tuhansia ja tuhansia rajan takana ja se ei tule muuttumaan ja meillä ei ole mitään syytä ajatella, että se ikinä menisi pois se tilanne niin kauan kuin Putin on vallassa, niin mitä me tehdään? Aiotaanko me pitää raja kiinni? Amerikassa ne on päätymässä siihen, ilmeisesti päätyneet jo, että sinne perustetaan mekanismi, tai tämä oli yksi niitä mekanismeista, mitä ehdotettiin, jonka nyt kongressi oli äänestänyt kumoon, mitä Biden ehdotti, että pistetään raja, että jos on yli 5000 hakijaa päivässä, siis Amerikan mittakaavassa, niin sitten se menee automaattisesti kiinni koko raja. Että onko Suomessa edessä joku samanlainen, että tietty X määrä hakijoita päivässä, niin sitten se menee automaattisesti koko raja kiinni. Niin mun mielestä tässä on semmoisia heijastuksia tässä keskustelussa, mikä on tosi kiinnostavaa niin, suomalaista. Suomessahan varmaan se kysymys, nythän siellä rajat on kiinni, mutta kun sehän ei tavallaan poista sitä mahdollisuutta, että ihminen voi varsinkin sit, kun aletaan mennä kevättä kohden ja hanget eivät ole esteenä, niin kai se uhkakuva tai skenaario on sitten se, että sieltä tullaan maaston kautta joka tapauksessa. Et siihen tämä pushback-keskustelu, jota nyt presidentinvaalienkin aikana on käyty, niin liittyy. Ja sama keskustelu käydään nyt siellä Amerikan etelärajalla. Mutta mun mielestä meidänkään ei kannata siirtää sitä keskustelua täysin siihen, että että nyt kun se raja on kiinni, niin mitä jos ne hiipii metsän läpi? Koska ja edelleen se rajakysymys on haluaisin tässä vähän sanoa, että en oikein pidä siitä, kun puhutaan niin kuin ne. Meillä on vaalitenteissäkin toimittajat käyttänyt tämmöistä kieltä, että ne tulee sieltä ja ne jotain. Sitten sama tilanne siellä Texasissa ja New Yorkissa, että nämä on ihan oikeita ihmisiä ja kokonaisia ihmisiä, joilla on omat elämät ja perheet ja muuta, että heitä käytetään tällaisina nappuloina, niin sekin on aika karua hommaa. Mutta se on jännä, ja sitten tämä on niinku tosi hajatelma, tämä ei liity mitenkään mihinkään, mutta sitten mä luin tällä viikolla, meidän kaupunkitoimitus on kirjoittanut ansiokkaasti juttuja näistä
Helsingin koulujen valinnaishommista. Että, näistä painopisteistä. Niin, että no, käytännössä siitä, että Juhana Vartiainen, Helsingin kaupungin pormestari, oli sanonut, että vaikka viimeksi aiheutti hirveätä vihaa ja kuohuntaa nämä suunnitelmat, niin hän haluaisi edelleen, että Helsinki edistää sitä, että täällä ei saa laittaa lapsia lasta musiikkiluokalle, johtuen siitä, että se johtaa ennen pitkään siihen, että tätä musiikkiluokkaa käytetään niin kuin siihen, että vanhemmat asettaa lapsensa parempiin kouluihin ja pois huonoilta alueilta, mikä johtaa alueiden kuristumiseen tämmöiseen. Mutta että niin kuin kaikkialla näkyy tämmöisiä, että ne systeemit on ihan sekaisin, että meillä ollaan silleen, että joo, sä et saa soittaa saksofonia, koska meillä on tämä niin kuin jonkunnäköinen maahanmuutto-ongelma ja näin. Kaikkialla, mihin katsoo, niin ne systeemit ei toimi ja se on omituista ja huolestuttavaa ja silleen, että mitä me tehdään tälle kaikelle. Näin on, ja kokoomuksen valtuustoryhmä tyrmäsi Vartiaisen idean. Näin niin, ja ehkä mä sitten sanon vielä disclaimerina, ennen kuin kaikki on täyttänyt sähköpostin ja kaikki muut kanavat, että siis toki on myös se riski, että sitten sieltä niin kuin Suomenkin rajojen yli me ei tiedetä sitten, että ketä kaikkia sieltä tulee, mutta että iso osa ihmisistä on kuitenkin niin kuin oman elämänsä ikään kuin tavallisia ihmisiä. ISIS tulee. Mä sanon tämän sen takia, että Erkki ja Pertti ja Jorma ja Seppo tietää, että huomaan tämän. Okay. Joo, nyt me puhuttiin kouluista. Ei me pitänyt puhua kouluista. Tämä oli joku, sä niin, rakensit tämmöisen. Mua kiinnostaa, että nämä systeemit on silleen helisemässä kaikkialla. Kaikki systeemit, jotka liittyy näihin heihin, eli turvapaikanhakijoihin, maahanmuuttoja ja tällaiseen, niin systeemit natisee. Joo, mutta koulukeskusteluhan on ikuisuuskeskustelu. Se nousee 2 vuoden välein. Kyllä. Vielä viimeisenä aiheena, ja tässä ei tarvitse loputtoman pitkään pietaroida, mutta me on yllättävän vähän puhuttu tästä vastaamakeissistä tässä podcastissa, johtuen varmasti siitä, että se on niin massiivinen, ja sitten oikeudenkäynti sen asian ympärillä on meneillään, joten kaikkia tietoja ei vielä ole, ja ehkä siitä on järkevää keskustella sitten, kun se oikeudenkäynti alkaa olemaan lopussa tai ohi. Mutta Suomen asianajajaliitto ja sitten ilmeisesti heidän julkaisema lehti Advokaatti on mun mielestä tällä viikolla, vai saattoi olla jo viime vuoden puolella itse asiassa, hienosti aktivoitunut tämän asian ympärillä. Asianajajaliitto, oliko se lakimiesliitto? No niin, mulla ei nyt tuosta alkuperäistä. Niin he lähetti tämmöisen kannanoton, jossa he niin kuin huomautti siitä, miten tähän vastaamatietomurtoon liittyvä tutkinta ja oikeudenkäynti, niin ne on nyt tuonut esille näitä tämmöisiin massiivisiin rikosjuttuihin liittyviä ongelmia. Ja sitten, että erityisesti asianomistajien oikeudet siis tämän kannanoton mukaan ei toteudu tällä hetkellä tämän mittaluokan oikeudenkäynnissä. Ja sitten, että asianajajaliiton mukaan tässä on ratkaisu on joukkokanne. Okei, nämä on niin kuin tosi paljon asioita, miten kanssa ihmiset ei ole päivittäin tekemisissä, mutta joukkokanteen mun mielestä niin kuin jos on katsonut elokuvan Erin Brockovich, niin ehkä siitä muistaa sen, että joukkokanne tarkoittaa se, että ihmiset pystyy lyöttäytymään yhteen ja sitten yhtenä ryhmänä palkata yhden lakimiehen, joka lähtee sen ryhmän asiaa ajamaan. Tällä hetkellä esimerkiksi vastaamakeississä syyttäjä on linjannut sillä tavalla, että syyttäjä ei aja näitä vahingonkorvausasioita tätä Kivimäkeä kohtaan. Eli ajaa ne rikossyytteet, että onko Kivimäki syyllistynyt johonkin, mutta koska uhreja on 33 000, niin syyttäjä ei lähde näiden 33 000 ihmisen jokaisen vahingonkorvausasiaa viemään oikeudessa läpi, vaan se jätettiin näille ihmisille itselleen tehtäväksi. Okei, no käytännössä se, koska ei ole joukkokanneoikeutta, johon nämä ihmiset voisivat turvautua, niin se tarkoittaa sitä 33 000 ihmistä joutuisi palkkaamaan itselleen lakimiehen ja itse lähteä viemään ja hakemaan näitä vahingonkorvausasioita. Ja ainakin osalla näistä ihmisistä on varmasti niin raskaita seuraamuksia tullut se tästä niin kuin tieto
vuodosta ja siitä, että heidän yksityisiä asioita on vuodettu tuonne pimeille netin kujille. Että ei heillä ole voimia eikä kykyä eikä halua lähteä tätä asiaa viemään tällä tavalla eteenpäin. Eli jotenkin nyt just, ja mä haluan kiittää asianajajaliittoa siitä, että he on ottanut tätä esille, koska nyt just on se hetki, jolloin on ilmeisintä, että miten suurta tuskaa ja kärsimystä aiheuttaa se, että ihmisellä ei ole oikeutta tähän joukkokanteeseen. Joo, ja se oli myös se lakimies, mikä advokaatin juttu, niin siinä oli sitten myös, se oli tosi kiinnostava juttu itse asiassa, siinä oli myös haastateltu sitten niin kuin tavallaan tämän oikeus, tavallaan kun tämä on niin kuin prosessiongelma, niin tämän prosessin eri toimijoita, siinä oli haastateltu niin kuin tavallaan sitä syyttäjiä ja poliisia ja sitten myös tuomioistuimen edustajia. Ja onhan tämä niin kuin kaikille näille niin kuin todella hankala, että siis tehdä esitutkintaa niin kuin 33 000 asianomistajan kanssa. Ja tämähän on niin kuin ihan megalomaaninen prosessi. Ja tuo pointti on se, että tämä ei välttämättä ole viimeinen. Että mitäpä jos, niin kuin tuossa mainitaan esimerkkinä, että mitäpä jos Omakantaan joskus joku murtautuu ja näitä asianomistajia on sitten vaikkapa niin kuin 5,5 miljoonaa. Kyllä. Ja sitten kaikki me jotenkin tajutaan jossain selkärangan nikamassa, että me ollaan astuttu jo siihen aikakauteen, jolloin me ollaan digitaalisia ihmisiä. Kaikki meidän asiat on siellä tietokoneessa ja kaikki rikokset, niitä meidän digitaalisia juttuja vastaan voidaan toteuttaa massiivisesti. Eli ne koskee tuhansia ja tuhansia ihmisiä. Tätä on Suomessahan siis joukkokannetta. Se on ollut esillä niin kuin aina aika ajoin, siis vuosikymmenten ajan. Ja tällä hetkellä siis se lain mukaan, se pätee, joukkokannetta voi käyttää ainoastaan niin kuin kuluttajasuoja-asioissa. Ja sen joukkokanteen pystyy nostamaan kuluttaja-asiamies. Sitä ei voi, niin kuin, sä et voi yksittäinen ihminen ei voi sitä niin kuin, tai kerätä siihen joukkoon ja nostaa. Ja tää niin kuin, tätä on elinkeinoelämä EK vastustanut henkeen ja vereen. Ja siis huoli on se, että niin kuin, Jenkeissähän tämä myöskin on lähtenyt täysin lapasesta. Että siellä niin kuin on lähinnä just yrityksiin kohdistuvia joukkokanteita niin kuin jatkuvasti. Ja koska Jenkeissä on myös tämä niin kuin tämmöinen rangaistussakkokäytäntö, niin siellä saattaa tulla niin kuin pienestäkin vahingosta niin kuin miljardiluokan sakkoja ja rangaista tämmöisiä korvausvaatimuksia näille yrityksille. Silleen sen takia, että EK on tähän suhtautunut varoen. Mutta kyllä se joukkokanne on niin kuin, ei vaan, musta joukkokanteen niin kuin sekä se suurin hyöty olisi siinä, että mitäpä jos joku yritys niin kuin, huijaa isoa joukkoa ihmisiä vähän. Et jos sulla on niin kuin vaikka, jos sulla on vaikka 10 000 vahingon kärsinyttä ja kaikkien vahinko on niin kuin yli 5 euroa, niin eihän kukaan lähde niin kuin 5 euron takia reklamoimaan. Mutta se joukkokanne, missä sä pystyt niin kuin koplaamaan nämä kaikki pienet vahingot yhteen. Kyllä. Mikä se yritys on hyötynyt sitä merkittävästi ja toiminut, jos se on toiminut tarkoituksellisesti väärin, niin tällä hetkellä siinä on niin kuin hyvin vähän näitä mahdollisuuksia yksittäisen ihmisen. Kyllä. Kaksi asiaa. Mä annan sulle Salla kohta, koska sä tiedät näistä meistä eniten. Kaksi asiaa. Sä sanoit, Marko, äsken tuossa, että vaan kuluttaja-asiamiehellä on oikeus nostaa tämmöinen joukkokanne niin kuin yrityksiä vastaan. Sitä kuluttaja-asiamies ei ole koskaan tehnyt sitä Suomessa. Vuodesta 2007 asti on voinut, mutta ei ole ikinä tehnyt sitä, mikä mun mielestä haisee niin kuin aika pahalta. Mites toi Musta ja Mirri-keissi? Olisiko siinä semmoinen joukkokanteen mahdollisuus? Olisi varmaan periaatteessa ollut. Kyllä. Ja sitten vielä mä haluan sanoa sen, että itsestäänselvyys, mutta myös totta kai joukkokanteessa se madaltaa niitä kuluja, kun sun ei tarvi yksin maksaa sitä lakimiestä, vaan sä oot yksi. Vaikka jos on 100 ihmistä, joiden vedet on joku kaivosfirma myrkyttänyt, niin sitten palkkaatte sen yhden lakimiehen, jolloin te jaatte ne kulut ja teillä on enemmän joukkovoimaa. Ja sitten mä sanon nyt vielä viimeksi, että onhan se sillä tavalla, että mitä on yritys? Yritys on vaikka 1000 osakkeen omistajaa, jotka kerää voimansa yhteen yhdeksi yritykseksi, niin miksei sitten toisella puolella 1000 yrityksen asiakasta voisi kerätä voimansa ja haastaa se yrityksen oikeuteen joukkokanteena ja Salla. Noin. Mitähän mä olin alun perin, ennen kuin tuo alkoi toi. No ehkä mun pointti oli se, että mä aikanaan tein aika paljon juttua tuosta WinCapitaan sijoitushuijauksesta. Ja siinähän siis rahaa meni sen koneen läpi niin kuin 100 miljoonaa euroa. Ja mikähän se määrä, oliko se 10 000 tavallaan yhteensä näitä sijoittajia? Ja se on ollut valtava, se oli vielä viime vuoden lopussakin tuli jotain näihin vahingonkorvausvaatimuksiin liittyen päätöksiä. Ja se on ollut niin kuin, tässä on hirveän monta puolta, että toisaalta on tämä kuluriski yksittäisille ihmisille. Sitten on tämä niin kuin tutkinnan kesto,
oikeudenkäyntien kesto, kaikkien niin kuin valitusvaiheiden, ennen kuin se on se lainvoimainen tuomio, joka on niin kuin rikosasiasta valmis, niin tämä meidän oikeuskoneisto kaiken kaikkiaan on muissakin jutuissa tosi hidas ja niin kuin raskas, mutta erityisesti se korostuu tietysti näissä tämmöisissä, missä on valtava. Että sehän, niin kuin, että sulla on paljon niitä asianomistajia, niin se on yksi asia, mutta sitten se yleensä tarkoittaa myös sitä, että se jutun tutkinta on tosi, tosi monimutkaista ja pitkään, niin kuin siinä Win Capitassakin oli. Mutta ehkä semmoisena pointtina, niin mä monta kertaa olen jälkikäteen sitä miettinyt, että silloin kun sitä klubia vähän niin kuin journalistina olin paljastamassa. Win Capita-klubia siis. Niin, ja oli jo toki muitakin toimittajia oli sama kärryillä, mutta me oltiin tehty jo aika monta juttua siinä vaiheessa, kun nyt jälkikäteen on voitu katsoa, että siinä vaiheessa, kun se sisään menevän rahan määrä tavallaan niin kuin kasvoi hyvin voimakkaasti. Eli julkisuudessa oli jo varoiteltu tosi suorasanaisesti monta kertaa, ja jostain syystä se toimi niin, että ihmiset vaan niin kuin entistä innokkaammin, se niin kuin semmoinen loppukiihdytys tuli siellä. Ja kyllä mun mielestä sitäkin voisi niin kuin sitten miettiä jälkikäteen ehkä kriittisin silmin, että mitä viranomaiset tekivät siinä vaiheessa. Et kyllähän se vähän niin kuin näytti siltä, okei, siellä oli joku arpajaishallinnon virkamies kyllä meidänkin uutisessa varoittelemassa, mutta että olisiko siihen pitänyt siihen toimintaan puuttua jo aikaisemmin. Ja sitten tavallaan se vastaamokeissi ehkä myös, että miten se valvonta, oma valvonta ja nämä kaikki toimijat pääsee syntymään tämmöisiä valtavia vyyhtejä, joista oikein saa sitten kukaan mitään tolkkua enää. Tässähän olisi jollekin poliitikolle aivan valtavan hieno saama lähteä ajamaan sitä joukkokanneasiaa. Lex Vastaamo Suomeen joukkokannelainsäädännöksi. Kyllä, ja uutisraportti, tai ainakin uutisraportti tässä studiossa olevasta 3 henkilöstä yksi kannattaa joukkokannetta Suomeen. Muuten mä täytyy perehtyä vielä ennen kuin muodostan mielipiteen. Kyllä mä oon täysin joukkokanteen kannalla. Pressatentissä, että joukkokanne, kyllä vai ei? Okei. Sitten kun sunnuntaina jätätte äänioikeuden käyttämättä tunnollisina journalisteina, säilääksenne omaa integriteettiänne. Laitatte kuvan someen. Sen sijaan lähdette vetämään pään täyteen. Saanko sanoa tähän, että miksi käytän näin vulgaaria kielikuvaa? Mä olen nyt täysin tipattomalla kuukauden 8 päivää. Mä huomaan, että kun mä katson vaikka telkkaria, niin jos joku vaikka juo sivistyneesti viiniä jossain brittidraamassa ja näin, ei aiheuta mitään värinäinä. Mutta heti kun jossain, esimerkiksi mä oon katsonut True Detective uutta kautta, missä ne dokaa ihan kunnolla, heti kun joku on silleen tinttaamassa kunnolla, niin sitten tulee sanoa, just tota mä haluun. No niin, okei. Eli lähdette vetämään pään täyteen presidentinvaalipäivänä, niin sitten sieltä katuajasta huutelette muille naamatatuille alan miehille, niin mistä heille huutelette? No mä oon menossa Stubbin vaalivalvojaisiin tekee live-lähetystä. Täytyy ehkä juoda pää täyteen vasta sen jälkeen sitten, ehkä ei ollenkaan kuitenkaan näin terveyden nimissä. Mutta huudan sieltä katuojasta ihmisille, että ootteko lukenut sellaista kirjaa, jonka tuo toimittaja Johanna Aatsalo on kirjoittanut aivan vasta. Tämä on semmoinen urheilujournalismin ja sanoisin journalisminkin laajemmin tämmöinen kuin häpeä pilkku, jota voisimme laajoin joukoin mennä häpeämään nurkan taakse myös. Eli tämä käsittelee Suomen hiihdon historiallista doping-paljastusta. Kirjan nimi on Paljastus, tarina doping-uutisesta ja toimittajasta, joka haluttiin vaientaa. Vuonna 1998 STT:llä Aatsalo kirjoitti jutun ja se julkaistiin. Jutussa kerrottiin, että maajoukkuehiihtäjä Jari Räsänen oli ostanut doping-aineeksi laskettavaa kasvuhormonia. Ja tästä käynnistyy semmoinen tapahtumaketju, jota toi kirja sitten avaa siinä näytetään, miten tavallaan vähän niin kuin kaikki käänsivät selkänsä, ei ihan kaikki, mutta jopa oma toimitus ja ammattikunta käänsi selkänsä toimittajalle, joka oli aivan oikeassa. Mm. Eikä toimittaja nyt tarvitse aina olla edes täysin oikeassa, ei hänelle siltikään saa kääntää selkää, mutta tämä oli täysin niin kuin häpeällinen tapahtumasarja. Ja hänet erotettiin mitä urheilutoimittajien liitosta ja muuta. Joo, semmoista kaahotusta siinä oli paljon. Kyllä. Ja mä oon nyt sitten lukenut. Naisvihaa myöskin. Joo, on tosi kiinnostavaa lukea tätä kirjaa näin ammattikunnan toisena edustajana.
Sitten ainoa, mitä mä mietin siinä koko ajan. Että hän kertoo sellaisia tilannekuvauksia, miten hän tulee jostain tilanteesta ja miten hän tervehtii koiria ja sanoo miehelle näin ja näin ja mitä hän syö. Ja sitten mä mietin, miten se voi muistaa? että vuosi 98, että hänellä täytyy olla hyvät muistiinpanot. Kyllä. Mä en muista edes milloin mä tulin tähän studioon. Niin, en mäkään. Okei, Marko. Mä suosittelen ensi lauantai Levyraatio. Siis mä kattelin sen, mä sain sen ennakkoon nähtäväksi ja siellä on Stubb. Nyt varo. Sulla on varmaan jotain, sä et saa sanoa. Se on kirjoittanut jo Helsingin Sanomien jutun. Mulla oli tietyt, mä en saa kertoa mitä biisejä siinä oli. Okay. Mutta mä saan kertoa mitä siinä muuten tapahtui. Laitoit sä johonkin? Onko sä hyräillä? Laitoit sä johonkin sopimuksen NDA-nimessä? En, vaan mä laitoin sinne sanoa, että joo, en mä ole niistä biiseistä kiinnostunutkaan. Mä en ole katsonut tätä uutta levyraatiota. Mä en ole katsonut tätä uutta levyraatiota tai paluun tehnyt levyraatiota. Ja tosiaan eilen katsoin sen ekan kerran tätä ennakkoversiota lauantain levyraadista. Ja sehän on ihan mahtava ohjelma. Mutta se on niinku, siis ensinnäkin palaa itse sinne ihan lapsuuteen. Ja tommonenhan se oli. Ja sitten hauskinta, siellä on yhtenä raatilaisena on tämä Väinö Karjalainen, tämä J. Karjalaisen poika, joka on esittää. Hän on se semmoinen niin kuin... mikä se oli se vanhassa Levyraadissa, tämä Klaus Järvinen, tämä popjatsopiston. Hän on niin kuin se, joka tietää asioista. Hän tietää musiikista ja hän puhuu sitä semmoista niin kuin modulaatio, tämmöistä niin kuin teknistä termistöä ja analysoi nyt niitä teknisesti. Ja musta oli aivan mahtavaa. Musta oli, mä rupean katsoa jatkossa Levyraadia joka lauantai. Mä hämättän. Mä oon niin hyvin käytä, että kun sä äsken sanot, että Klaus, niin mä automaattisesti sanoin, että Klaus Olsson, joka on siis rautakauppa. No niin, okei. No, mä haluan kaksi pikasta. Monet pienlehdet tekee audioversioita tuotteesta ja sitten ne on näissä äänikirjapalveluissa kuunneltavissa. Longplaylla, joka on tämmöinen, miten sen kuvaisi? Rytmibaarissa viihtyvien toimittajahipstereiden oma julkaisu, niin, joka kuitenkin julkaisee tosi hyviä juttuja, niin heillä on, ainakin Storytelissä oli heidän juttunsa kuunneltavissa. Suosittelen sinne menemään kuunteleen. Heillä oli tämmöinen aivan mahtava artikkeli kuin Sali 403, suomalainen rikos on onneton sotku, jossa kirjoittaja Ilkka Pernu, niin hän kuukauden vietti yhdessä salissa Helsingin käräjäoikeudessa ja sieltä sai niin kuin kuvan, että minkälaista on suomalainen rikollisuus. Ja se on tosi semmoista tuhnusta sekoilua. Mutta siellä oli myös sitä, mitä Salla tässä aiemmin puhuit, että miten onnettoman hidas ja typerä on suomalainen oikeusjärjestelmä. Tuomarit soittelee siellä kännyköllä, yrittää tavoittaa, että onko joku rattijuoppo just tänään, onko se niin kuin Mirtsan luona vai Martsan luona, ja niin kuin aivan semmoista sekoilua. Kannattaa senkin takia, pelkästään sen takia kuunnella. Hyvä juttu, Sali 403 Longplaylta kuunneltavissa monessa paikkaa. Sitten tämän podcastin, jossa me nyt ollaan, nimeltään Uutisraporttipodcast, ei väliviivaa. Niin tämähän on oikeasti fanipodcast. Ja tässä fanitetaan tämmöistä amerikkalaista toimittajaa nimeltä Patrick Radden-Keefe. Mutta Patrick Radden-Keefe niin harvoin kirjoittaa mitään, niin me joudutaan aina välistä puhumaan näistä muista aiheista, kuten pressavaaleista. Mutta nyt on Patrick Radden-Keefeltä tullut uusi juttu. The New Yorker, eikö siinä ei ole The, vaan se New Yorker-lehteen. Pitkästä aikaa hän on kirjoittanut A Teen's Fatal Plunge into the London Underworld. Mä en ole siis tätä vielä lukenut, olen muutaman sivun ehkä, mä oon oikeasti kuunnellut sen, mutta muutaman sivun verran vasta mennyt. Pitkä juttu, joka kertoo tämmöistä teinistä, joka siis juttu alkaa, mä en spoilaa mitään, juttu alkaa siitä, miten MI6:n videokuvassa Lontoon keskustassa näkyy, kuinka tämä teini on tämmöisen tornitalon parvekkeella. Hän menee parvekkeen aluksi vasempaan laitaan, katsoo sieltä alaspäin, niin sitten oikeaan laitaan, katsoo sieltä alaspäin, sitten menee parvekkeen keskelle ja sitten hyppää alas. Ja sen jälkeen alkaa sitten niinku semmoinen kerä avautua, että mitä on tapahtunut. Teini on nimeltään
no mulla ei olekaan sitä nimeä tässä, mutta hän on tämmöinen niin hyvin tavallinen teini, jota hävetti oman perheensä keskiluokkaisuus. Se, että he asuivat kuitenkin vähän ja kävi koulua, jossa oli niin vähän tämmöisiä oligarkkeja ja muita, ja näin, niin oligarkkiperheiden lapsia. Joten tämä teini alkoi pikkuhiljaa niin vuosien saatossa itsekin esiintyä venäläisoligarkkina, vaikka oli ihan tavallinen brittiteini. Ja sitten, koska hän alkoi vetää tämmöisiä, niin kuin, hän oli välistä joku aserbaidžanilainen ja välistä venäläinen ja mitä ikinä, niin sitten pikkuhiljaa hän ilmeisesti, ja mä en ole siis lukenut loppuun, niin hän alkoi kietoutua ihan aidosti näihin piireihin siellä Lontoossa. Ja siis sanotaan nyt vielä, että Patrick Renan Keefe on yksi maailman historian kovimpia toimittajia, joten suosittelen kovasti juttua A Teen's Fatal Plunge into the London Underworld, joka on uusimmassa New Yorkerin. Täytyypä lukea, enpäs tiedä. Kuulostaa kiinnostavaa. Kiitos Tuomas. Okei, jes, siinä kaikki tältä erää. Kiitos Marko Junkkari. Kiitos. Kiitos Salla Vuorikoski. Kiitos. Mun nimi on Tuomas Peltomäki. Äänen, kuvan ja kaiken muun erikoisen hyvä. Varsinkin saanko sanoa, että meillä on TikTokissa lähetetty näitä live-videoita. Missäs TikTok-tyypit on tuolla? Hei TikTok-tyypeille. Mä oon ruvennut sieltä katsomaan, kun oon itse pois podcastista. Vitsi, että on kiva. Hyvä TikTok. Ja terveisiä vaan kaikille sinne. Eli tämän kaiken upeuden meille saa aikaan Tuukka Lindholm. Kiitos Tuukka. Ja tehdään silleen, että kuullaan taas ensi viikolla.